As we know right from wrong, house will still be standing when the world is all but gone. Oh, the voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. The light shines in, shines in, and the light shines in, and the light shines in. When the morning light shines in. Gonna save Sonic and gonna save Elise. As a Silver the Hedgehog, yo. Silver the Hedgehog gonna save Sonic, gonna save Elise. Princess Elise. Not really, but yeah, kinda. Gonna save the future! Pelastan tulevaisuuden, joo. Pelastan tulevaisuuden. Silver the Hedgehog-hahmona. Tietysti mielessä kyllä, tietysti mielessä ei, koska kyllähän eihän tulevaisuutta voi mitenkään kukaan olento muuttaa, vaikka ihmiset kuvittelevat, että kyllä me nyt tulevaisuus muutetaan. Ja se on niin yksinkertaista. The voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. The strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Ihmiset on kuvitellut, että tulevaisuus on niin helppo muuttaa, mutta kun oikein siihen tullaan, niin ihmiset on täysin idiootteja, eikä ne voi mitään tulevaisuus. Mutta se just siinä naurattaa, kun ihmiset on niin idiootteja siinä asiassa. Ei ne edes tajua, kuin idiootteja on. Me muutetaan tulevaisuus. Me käännetään koko maailman kristityksi, me käännetään koko maailman kommunismi, me käännetään koko maailman nationalismi. Ei se ihan niin yksinkertaista ole, ei. Ei se noin vaan tulevaisuus muutu, se menee just päinvastoin. Sitä enemmän sä haluat taistella tulevaisuutta vastaan, niin sitä enemmän se tulevaisuus kääntyy ihan toisenlaiseksi. Eli liberalistiseksi vasemmistomaiseksi roskaksi. The voice don't lie, gonna open up the door when the morning light shines in. And the light shines in. Gonna build the fortress, gonna build it strong. Build it strong, gonna build it bolt by bolt and blade by blade. Gonna build it all day long. We're gonna make it through the winter storm, as we know right from wrong. A house will still be standing when the world is all but gone. Mummo ja vanha miehiä. Mummo ja vanhoja miehiä tää peli täynnä. Oispa kauniita nuoria naisia, niin no kyllä niitäkin tässä pelissä on aika paljon oikeastaan. Kauniita nuoria naisia. Sano vaan niinku asia on. En mä nyt tietenkään sillä sanoa, että mä rupean palvomaan tai niinku seksuaalista kauneutta. En mä nyt siinä mielessä sitä sanoa. Mä sanon siinä mielessä, että kyllähän ruusukin on kaunis. Kyllähän kaunis nainenkin on kaunis. Ei ole mikään semmonen asia, että totta paljon se seksuaalista kauneutta, että joku nainen on niin valtavan kaunis, niin ei sitä seksuaalista kauneutta tietenkään koska pidä palvoa, mutta se on eri, että rupeaa tavallaan niinku arvostamaan naisen kauneutta siinä mielessä, kun arvostaa jotain kaunista ruusua, niin se on ihan eri asia, se on ihan sallittua, raamatullisestikin. Että ei rupea palvomaan sitä, että joku nainen on valtavan kaunis, vaan rupea ajattelemaan, että kaikki me ihmiset olla valtavan kauniita. Tietenkin joku, kun on hetero-ihminen, niin tietenkin joku kaunis nainen on paljon kauniimpi kuin joku komea mies. Siinä mielessä tietenkin. Se on ihan järkevää. Se on vaan järkevää. Se on ihan normaalia. Mitä vitsiä. Ei se ole mikään luonnon epäkohta. Niin kuin jotkut ääriuskonnolliset ehkä ajattelee niin, että se on joku luonnon epäkohta, mutta ei mennä ääriuskonnollisuuteen.
Ja no jos mennään ääriuskonnollisuuteen, niin mennään puritanismiin. Ja puritanismi on ihan oikeassa asioista. Eli kyllä kauniita naisia saa pitää kauniina. Vähän niin kuin ruusu saa pitää kauniina. Mutta ei pidä ruveta ajattelemaan, että joku kaunis nainen, niin se sukupuolielimet on joku maailman kaunein asia. Ei semmoista ei tietenkään pidä ajatella. Mutta pitää ajatella, että joku kaunis nainen on niin kuin kaunis. Vähän niin kuin joku ruusu on kaunis tai joku siisti auringon nousu on kaunis. Sillä tavalla voi ajatella, että kaunis nainen on kaunis. Että semmoista ajatella, niin ei se ole paha, jos ajattelet, että kaunis nainen on kaunis. Oikeasti ei ole. Puritanistitkin ajatteli semmoista, että, niinku, että totta kai ne sukupuolielinten palveluminen on aivan väärin ja se on ihan kamala synti. Mut se, että ajattelee, että joku kaunis nainen on ihan vaan kauniin ja nainen on kauniin, niin ei se ole mitenkään paha asia. Jos ajattelee puritanistisesti, niin silloin yleensä on aika oikeassa asioista oikeastaan, vaikka yleensä kaikki. Ja no, puritanistit ei koskaan ollut mikään niinku pääryhmä niinku maailmassa, että ne oli vähän niinku aina sivukulttuuria, vähän niinku minäkin olen. Punk-musiikin kuuntelijana, black metalin kuuntelijana, kovan rap-musiikin kuuntelijana, mä oon aina sivukulttuurissa. Nyt kun ajattelee uskonnollisesti, niin mä oon sielläkin sivukulttuurissa, kun mä kannatan jotain puritanismia. Ei kukaan kannata semmoista aatetta enää nykypäivänä. Ei kukaan ajattele puritanistisesti enää nykypäivänä, että mä oon yksi ainoa. Mä oon niitä harvinaisia, jotka ajattelee, että puritanismi on oikeassa. Oh, the voice don't lie. We gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Mä en usko mihinkään luterilaisuuteen, missä palvelutetaan urkuja. Luterilaisuus ehkä aikoinaan oli aika oikeassa, mutta nykyään luterilaisuus on sitä, että palvelutetaan vitsi urkoa ja musiikkia. Eli saatanan palvonta, koska saatanahan oli musiikkijumala oikeastaan. Sitten kun ihmiset rupes palvomaan saatanan, niin he uskosivat, että he palvoo musiikkijumala. Ei he palvo saatana, me palvotaan musiikkijumala. Se siinä naurettava onkin. Miten paljon ihmiskuntaa on höhnäytetty, niin se vähän naurattaa tietysti mielessä, vaikka onhan se vakava. Miljoonat ihmiset on päätynyt helvettiin sen tähden. Ajatelkaapa sitä. Naurattaako teitä yhtä paljon kuin minua siinä kohtaa, kun te tajuatte, että miljoonat ihmiset on päätynyt helvettiin sen tähden, että ne on uskonut, että he palvovat musiikin Jumalaa läpi historian, mutta he onkin helvetissä saanut selville, että ei he musiikin Jumalaa palvonut, he palvasivat saatanaa. The voice don't lie, we gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. Build a palace, gonna build it grand. Build it grand, gonna build it floor by floor, wall by wall, with the heart and with our hands. And we step outside into the fresh, we'll know our commands. Walk into the garden, and we'll live upon this land. Ajatelkaa vaikka internettiäkin. Internetti oli jo aikoinaan pyhä paikka, missä ihmiset pystyisivät jakamaan kristinuskoa ja CIA ja FBI pystyisivät salaisesti tekemään projekteja, mutta sitten pedofiilit otti valtaan internetin ja nyt se on ihan hirvittävä mesta. Nyt se on ihan hirvittävä mesta. No okei, ehkä toi oli vähän vitsi, mutta siis olen varmaan täysin, että mistä toi vitsi on kotoisin. Ja kyllä se osalti, se pitää paikkansa, ja se ei nyt täysin valhetta ole. Pedofiilit otti valta internetin, että se on nykyään ihan hirvittävä paikka. Jos ajatellaan YouTube, Jaavei-klaani, se oli pedofiilirinki. Ja niitä on useat 10 000, sen jälkeen tullut niin kuin jälkeenpäin useita muita rinkejä, jotka on ottanut valtaan YouTubeen ja muutkin nettisivut, että
Kyllä se oikeastaan on pedofilit, jotka hallitsee niinku internetin nykypäivänä. Vaikka se ei siltä aina näytäkään, mutta kyllä se osalti on niin. Että Alex Jones oli itse asiassa oikeassa, kun se varoitti, että pedofiilit hallitsee internettiä, pedofiilit hallitsee Epsteinin saarta, niin Alex Jones oli itse asiassa oikeassa ennen kuin kukaan edes puhuisi niin kuin Epsteinin saarista, niin Alex Jones puhuisi, että noilla eliteillä on pedofiiliringit ympäri planeettaa. Ja Alex Jones oli itse asiassa oikeassa silloin, kun se puhui siitä asiasta tämmöttiin. Light shines in, when the light shines in, when the morning light shines in. Alex Jones oli oikeassa. Alex Jones was right about the pedophile rings in the internet and about the pedophile rings on the elite systems. Alex Jones was right! Alex Jones was right! I'm gonna yell it because it's true. Yeah, it actually saddens me a lot. It saddens me a lot that Alex Jones was actually right. It makes me so insanely sad I cannot even explain it. Because my father was a pedophile. My biological father was a pedophile. It saddens me in insane amount that Alex Jones was actually right about the pedophile rings in the elites and in the pedophile rings in the internet. It makes me insanely sad actually. I'm so sad I want to kill myself, but I won't. I won't because I need to tell the truth till the end of time. I won't kill myself even if I want to. Because I need to tell the truth about the rings and systems that happened in my life and in the other people's life that I have met in my life. I have met so many victims. And I'm so insanely sad I cannot even explain it. I'm insanely sad because I'm a Puritan, but I'm also insanely sad because I'm a victim of the Catholic Church. Other systems, not literally Catholic Church, but in the way of the spiritual systems of let's all get along system. Nobody knows what that means. Let's all get along systems. It's about the Catholic Church. Catholic Church actually built that system. Let's all get along system. That's the reason why I am a victim, but that's also the reason why I am a truth teller. I will tell the truth till the end of times. I'm the victim of the all get along system. Let's all get along. The Catholic Church built that system of let's all get along. Let's build a system of Christianity, Muslim system, and Judaism in the same mix. And that's the all get along system that actually has raped me in the past. The owners of that system, the builders of that system have actually raped me in the past. And I hate it! I hate it so much. I need to tell about it. I hate what my water did, my biological water. My biological water did. I hate it so much. I need to tell the truth all the time. And I will tell the truth. I mean to say I will tell the truth till the end of time. When the sun goes down and the wind gets gone, we'll be warm inside. The storm will keep on brewing. Have a place to hide. Oh,
The voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, oh, the strong don't cry. Gonna open up